Vähäsen Pentti. Kotoisin Lemlandista. Ja mä oon keksinyt uuden hampurilaisen, jonka nimi on Porkkana Purilainen. No mä kato, keksin tämän juttan hampurilaisen, niin tota... Mä en oo ikinä kuullut, että niin purilaisessa olisi porkkanaa. Mä sitten ajattelin kokeilla, että voitan mä tämän kilpailun. Tähän porkkana purilaiseen tulee tietenkin hämpylä, kinkkoa, tomaattia, valkoinen eilinen sukka. Sitten tulee koskenlaskia, tietenkin cheddar-chipsiä, tomaattia, cheddar-juustoa, kaikkein tärkein aines, porkkana, pihvi. Sitten hattulämmin pekoni, joka tuli täältä. Sitten vielä sinappia, ketsuppia, pohjelmaa, sitten jotain ihmeainetta, lintaa. Ja viimeiseksi kruunaa toinen hämpöjä. Ei muuta kuin hyvää ruokahalua. Yeah.